Poimu on uusi suomalainen marjanpoimuri, joka pyrkii palaamaan takaisin vanhojen, kunnollisten, metallirunkoisten marjanpoimureiden maailmaan. Poimun materiaaleina on alumiininen runko, kahvassa on pähkinäpuuta ja rosteria. Poimun piikit on valmistettu pitkästä ja vahvasta pianolangasta, ja pitkien piikkien tarkoituksena on irrottaa marjat varvustosta tehokkaasti ja hellävaraisesti ilman, että marjat särkyvät. Vuoden 2025 mallistoon poimu on kokenut pieniä uudistuksia. Poimun kahvaa on uudistettu siten, että poimintaote on hieman lähempänä poimurin etuosaa, ja kahvan rosteriosaa on muotoiltu siten, että se ei rasita poimijan etusormea myöskään pitkissä poimintarupeamissa. Poimu marjanpoimurista on 2 mallia. Iso poimu on vetoisuudeltaan noin 4,5 litraa täyteen poimittuna, ja pieni poimu on vetoisuudeltaan noin 2,5 litraa täyteen poimittuna. Vuoden 2025 mallistossa myös pieneen poimuun on lisätty pitkät piikit, kuten isossa poimussa. Pieni poimu poikkeaa isosta poimusta paitsi tilavuutensa, myös kahvansa osalta. Pienen poimun kahva on hieman sirompi, kapeampi ja lyhyempi, joten se soveltuu hieman paremmin sirompikätiselle tai pienempikokoiselle poimijalle. Molemmat poimun mallit ovat kuitenkin mitoitettu niin, että niillä voi poimia kaikenikäiset ja kaikenkokoiset poimijat. Kaikki poimutuotteet voi yksilöidä. Jokaisen poimurin kylkeen tai selkään voi kaivertaa laserilla esimerkiksi lahjansaajan nimen tai päivämäärän. Siihen voi kaivertaa myös yrityksen logon, jos haluat antaa poimun yrityslahjaksi.